on teille kaikille. Ja jos minua huvittaa, lähde merelle tai viidakkoon seikkailemaan. Minä poika roiskin, lammikoissa loiskin, joka mottakaa, tule kohta poiskin. Minä poika roiskin, lammikoissa loiskin, joka mottakaa, tule kohta poiskin. Alfred, oliko kotona? Merkillisen näköinen. Enpäs kun huvittavan. Ai, minä luulin, että sinulla on mahanpuruja. Älä nyt viitsi, minähän yritin naurattaa sinua. Mukava kun tulit, mutta minun täytyy tästä nyt lähteä. Tiedätkö, että kaupungissa on sirkus? Tiedän. Mentäisikö illalla katsomaan? Enpä oikein tiedä. Etkö ehdi? Ei siksi, mutta sinähän voit tulla näytökseen katsomaan minua. Että mitä? Minä poika rupeankin esiintymään sirkuksessa. Sirkuksessa? Sinä? No kun sirkukseen etsitään pelleä. Minä aion mennä kysymään. Oletko tosissasi? Olen minä. Minähän olen muutenkin tällainen onneton tohelo. Tuumasin, että siellä sirkuksessa maksetaan oikein palkkaa sellaisille. Ei kai se asia nyt ihan niinkään ole. Boing! Boing, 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 palveluksessanne! Boing! Päivää, minulla olisi asiaa sirkustirehtöörille. Eikös se ole aika painava? Anteeksi. Vau! Kiinni! Irti! Jep! Op. Kiinni! Irti! Kiinni! Op. Op. Kiinni! Op. Ale, op.
Irti! Hei, mitä sinä täällä? Anteeksi, minä etsin sirkuksen johtajaa. Mitä asiaa sinulla on hänelle? Ajattelin pyrkiä töihin. Sinäkö? Niin, mikä etten? Oletko nuoralla tanssia? En. Ihmisten kesyttäjä? Mikä? No sellainen meillä jo on. Mikä sinä olet? Pelle, oikein hyvä olenkin. Jaa, mutta meillä on jo Pelle. Onko? Jarsamiina, mitä sinä puuhaa? Töihin heti. Direktööri. Töihin. Irti. Kuka sinä? Minä olen Alfred J. Kvackherra. Tahtoisin ruveta Pelleksi. Luit siis ilmoituksen. Niin. Tarkasti. Luin. Etsimme kyvykästä esiintyjää. Niin. Minä en ole esiintynyt lavalla, mutta minä olen niin kömpelö, että kyllä yleisö ihan varmasti nauraa. Mikä on vointi? Siinähän se. Tämä poikainen pyrki Pelleksi. Hyvää päivää, minä olen Alfred J. Kvack. Kolumbon sirkuksemme Pelle, todellinen maestro. Opasta poika alkuun. Jos huomaan, ettei hän pärjää, annan kai matkapassit heti. Tämä poika sanoo olevansa hyvää. Pelleily ei ole helppoa. Tiedetään. Ota poika oppiisi. Oletteko kipeä? En. Onko kuumetta? Ei ole. Minä opetan sinulle temput. Muistakin painaa kaikki tarkoin mieleen. Mitä? Saisinkohan minä esiintyä jo ihan tänään? Ei se ole minulle mieleen, mutta ei ole muitakaan mennään. Kuten näet, en ole kunnossa. Pahus en ole ikinä ollut sairas. Sairasko? Pysykää sitten sängyssä. Kyllä minä hoidan tämän illan esityksen. Hulluko sinä olet? Sanonpa sinulle, että ei ole ollenkaan helppo naurattaa. Mutta... Kuulehan nyt, minä en sano samaa asiaa kahta kertaa. Tämän illan esitys on Pellen oppipoika. Minäkö se olen? Idea on tällainen. Eräänä päivänä kuuluisa Pelle ottaa itselleen oppipojan. Mestari kouluttaa oppilasta parhaansa mukaan, mutta tämä on niin hölmö, ettei opi mitään. Eipä siinä muuta. Ymmärsitkö sinä idean? Ymmärsin, mutta en pidä siitä. Ei tarvitsekaan. Riittää, kun yleisö pitää siitä. En minä usko, että yleisökään pitää. Pellen oppipoika on aina suuri menestys. Siksi se on ohjelmistossa tänäänkin. No hyvä on. Minä siis esitän sitä Pölvästiä. Ei. Sinun tehtäväsi on esittää itse mestaria. Ihanko totta? Minä olen oppipoika. Sinä saat tehdä lavalla aivan mitä haluat. Tanssi, laula, heitä kuperkeikka. Komenna minut tekemään samat temput. Saanko tehdä ihan mitä haluan? Saat. Minä yritän matkia sinua ja sinä moitit minua, kun en osaa mitään. Suutut ja maalaat mahaani punaväriä. Tulee ihan surku sinua, Raukka. No, ei siinä mitään. Lopulta minä olen ihan punainen häpeästä ja sinä poistut areenalta mukaan epätoivon vallassa. Selvä. Onnistuu varmana. Mutta ei siinä kaikki. Sinä kierrät kerran areenan ennen poistumistasi. Minä matkin sinun vaappumistasi. Ihan oikeinko? Jukra! Lopulta käy ilmi, että oppipoika on paljon etevämpi kuin mestari. Ennen kuin poistut, sinä kompastut ja minä teen tietysti samoin. Mihin minä kompastun? No, kompastun vaikka... Yritän sitten tehdä niin. Mikä teille oikein tuli? Herra Colombo. Voi kauhistus, herra Colombo! Herra Colombo! Hmm?
Mikä nyt? Hän opetti temppuja ja pökertyi. Colombo on sairastellut. Otapas kiinni, autetaan hänet tästä sisään. En minä ole sairas. Kyllä vain olet. Nyt lepäämään tai olosi vain pahenee. Pystyykö hän esiintymään? Ei pysty. Harmi, sirkus ei ole sirkus ilman Pelleä. Jospas tämä kelpaisi tilalle. Kuka? Minä. Täysin kokematon. Antakaa minun esiintyä, olkaa kiltti. Omiin nokkinesi. Pelleilen kahden edestä. Ei taida tähän hätään olla muitakaan. Luottakaa vain tähän ankkaan. Hei, orhi, menepäs vilkaisemaan ihmistä. Se vaikuttaa levottomalta. Ihminen on hurja olento. Sen kouluttaminen vaatii suurta taitoa ja rohkeutta. Minua pelottaa, eikö sinua? Hei! Paikka! Nyt harjoitellaan taas uusia temppuja, tajuatko? Paikka! Jaa, siellä olet ja siellä pysyt! Mauri! Joo? Tiedätkö sinä, missä Alfred voi olla? Tiedän. Missä? Se matkustelee paljon ympäri maata. Ympäri maata? Niin, Alfred on mennyt sirkukseen. Sirkukseen? En kyllä usko. Kyllähän minä varoitin, mutta Alfred halusi Pelleksi. Pelle? Alfred Jodokus, Pelle. Ei yleisö niin helpolla naura. Olen kuullut sen jo. Kun minä ensi kerran seisoin yleisön edessä, olin niin hermostunut, että pystyin tuskin kävelemään. Tässä onkin sellainen poika, joka ei ihan pienestä hervostu. Yleisö on maksanut pääsylippunsa. Sinun täytyy muistaa, että sen täytyy saada kunnon vastine rahoilleen. Yleisö on varmasti tyytyväinen. Usko pois. Toivokaamme parasta. Nyt pyramidi! Ja pulilat pois! Hei, sulivei! Siinä! Valta! Hyvä, saa riittää. Takaisin häkkiin siitä. Sinä siis aiot Pelleksi. Ja varmana. Minusta on kyllä hienompaa olla ihmisten käsittäjä niin kuin orhi. No enpä nyt tiedä. Orhi. Näytös alkaa tunnin kuluttua. Oletko ihan varma, että osaat esittää Pelleä? Lupaan ainakin yrittää tehdä parhaani. Saadaan nähdä. Mitä? Minä tahtoisin ruveta ihmisten kesyttäjäksi. Tiedän, mitä vaaditaan. Nokkeluutta ja rohkeutta. Ihan hulluko sinä olet. Esitän nyt vain Pelleä ja kunnolla sittenkin. Kyllä, direktööri. Vauhtia, älä lorvaile, keskity työhösi. Pahalainen, tästä ei kyllä hyvä seuraa. Joko ne tulevat? Hei! Tuollahan on Olli ja Mauri ja Henkka. Esiintyykö Alfred tosiaan tänään? En minä tiedä, esiintyykö se.
No et sinäkään paljon tiedä. En haluakaan tietää. Oho, ne ovat kaikki katsomassa. Minun täytyy onnistua. Hei, miltäs tuntuu? Sali on ihan täynnä tänään. Niin. Onnea matkaan. Kiitos. Ensimmäisellä kerralla minulla oli kauhea rampikuume. Tuskin pystyin liikkumaan. No niin, esitys alkaa tuossa tuokiossa. Arvoisa yleisö, tervetuloa seuraamaan jännittävä suuremmoista sirkusesitystämme. Minä toivotan teille oikein hauskaa iltaa. Sinun vuorosi, poika. Pelle on surumielinen hahmo, mutta älä sentään liioittele. Yleisöllä pitää olla hauska. Minä en pysty esiintymään. Että mitä? Minä en uskalla. Näytös on alkanut. Ihan totta, en voi. Sinun vuorosi ja heti. Minä olen kauhusta kankea. Sassiin, sassiin. Alfred on loistava, eikö vain? Tavallaan. Odotellaan tässä yhdessä vuoroa. Ori! Ha ha ha!
Minun täytyy pelastaa Jerso-Miina. Etkö sinä yhtään kutia? Apua! Suuremmoista, Alfred! Hei Alfred, mikä tuli? Alfred! Alfred! Toivon, että jää sirkukseemme, Alfred. Ei käy, ei minulla ole lahjoja. On toki. Esityksesi ihmisen kanssa oli kerran verraton. Se oli ihan sattuma. Ihminen pääsi irti vahingossa ja minä yritin sitten keksiä kaikenlaista hädissäni. Ei ole totta. On se. Hoitakaa herra Colombo taas terveeksi. Hän on tosi hyvä pelle. Voi Alfred. Minä lähden nyt.